Kuvittele, että historian tapahtumat eivät olisikaan sattumanvaraista kaaosta. Niin sodat, kulttuurimurrokset, talouskriisit kuin myös rauhankaudet seuraisivat toisiaan rytmissä, joka toistuu sukupolvesta toiseen. Tämä on William Straussin ja Neil Howen mullistavan sukupolvisykliteorian ydin. Strauss ja Howe ovat väestötieteilijöitä, jotka huomasivat historian toistuvan nelivaiheisena kehänä, nousukautena, heräämisenä, rapistumisena ja kriisinä. Nämä vaiheet muodostavat noin 80–90 vuoden mittaisen syklin, eräänlaisen yhteiskunnan vuodenkierron, jossa yhteiskunnan järjestys rakentuu, kukoistaa, murenee ja lopulta antaa tilaa uudelle. Mutta tämä teoria ei puhu vain yhteiskunnista, se puhuu sinusta. Kun ymmärrät, mihin kohtaan sykliä oma elämäsi sijoittuu, alat nähdä oman sukupolvesi erityispiirteet ja samalla ymmärrät paremmin vanhempien ja nuorempien ikäpolvien ajattelua, pelkoja, ja toiveita ja sielunmaisemaa. Monet sukupolvien väliset ristiriidat muuttuvat yhtäkkiä ymmärrettäväksi. Straussin ja Howen mukaan elämme nyt syklin loppuvaihetta, kriisikautta, jossa vanha yhteiskuntajärjestys horjuu ja uusi etsii muotoaan. Tämä vaihe on usein sekavin, ristiriitaisin ja pelottavin, koska tuttu rakenne ei enää kanna, mutta uutta ei ole vielä rakennettu. Juuri siksi heidän teoriansa tarjoaa arvokkaan ja toivoa herättävän näkökulman. Kun ymmärrämme aikamme epävakaudet ja kriisit olevan osa toistuvaa historiallista prosessia, ei poikkeus, vaan välttämätön siirtymä, pystymme näkemään aikamme epävarmuudet mahdollisuutena. Murros ei ole pelkkää romahdusta, vaan vaihe, joka valmistaa maaperää uudelle alulle ja yhteisemmälle suunnalle. Tämän pitkän kaaren ymmärrys voi luoda toivoa ajassa, joka muuten näyttäytyy pelkkänä epävakautena. Ennen kuin menemme syömälle sukupolvien syklien syövereihin, niin voitte klikata tuota tykkäysnappia vielä. Se on hirveä apu, että tämä video tuolla YouTuben algoritmi tornadossa ja kaikki vastaan kaikki taistelussa pärjää vähän paremmin. Ja jos tosiaankin haluatte myös pysyä kärryillä tulevista videoprojekteista, niin klikatkaa myös tilaa-nappia. Siitä on myös apua paljon. Mutta tämän pidemmittä puheitta, niin mennään päivän aiheeseen. Ihan ensimmäisenä pitää mainita semmoinen asia, että tällä videolla mä tulen pääosin keskittymään Yhdysvaltojen poliittiseen ja sosiaaliseen ja yhteiskunnalliseen muutokseen ihan siitä syystä, että Strauss ja Howe ovat alun perin lähteneet tutkimaan angloamerikkalaista yhteiskuntaa, ja tämä ei tarkoita sitä, että etteikö tämä syklien teoria myös sopisi muihin yhteiskuntiin, esimerkiksi Suomeen. Se sopii, mutta se on siis sinällään, että Yhdysvallat on ehkä vähän niin kuin karikatyyriesimerkki tästä syklistä. Siellä on niin kuin, varsinkin tässä toisen maailmansodan jälkeen kaikki on ollut silleen niin kuin, vähän niin kuin suurempaa. Niin kuin sanotaan, että oli se lastenkirja, että Panamassa kaikki on suurempaa, mutta Yhdysvalloissa kaikki on vähän semmoista niin kuin karikatyyrisempää, niin se on myös helpottaa hahmottamaan tätä sykliä paremmin. Ja ihan myös tietysti se, että Yhdysvallat on edelleen meidän maaplaneettamme globaali hegemonia, eli sillä on eniten valtaa ja maailman reservivaluutta on Yhdysvaltojen dollari, niin Yhdysvaltojen yhteiskuntajärjestys vaikuttaa myös äärimmäisen massiivisesti muuhun maailmaan, jolloin se on myös perusteltua tutkia sitä, koska sillä on niin suuri vaikutus. Mutta tämän Yhdysvalta-disclaimerin jälkeen voidaan mennä sitten tähän teoriaan. Kun Strauss ja Howe alkoivat alun perin 80-luvulla tutkimaan Yhdysvaltojen sukupolvia,
niin he huomasivat, että Yhdysvaltojen ja itse asiassa jopa angloamerikkalainen, eli ennen Yhdysvaltojen itsenäistymistä, niin Englannin kuningaskunnan yhteiskuntajärjestykset noudattivat tällaista sykliä tai ajanjaksoa, mitä kutsutaan saikulum tai sekulum. Ja tämä ajanjakso kestää noin 80-90 vuotta, eli se on siis pitkä ihmisikä. Ja se tarkoittaa sitä, että kun vaikka otetaan vaikka tästä päivästä lähtien joku ihminen on syntynyt 2025, niin sitten kun me mennään vuoteen 2115, niin voidaan olla varmoja, eli 90 vuoden päähän, niin voidaan olla varmoja, että melkein kaikki ihmiset, jotka ovat syntyneet vuonna 2025 tai ennen sitä, ovat kuolleita tai heidän sukupolvensa on niin pieni, että sillä on huomattavan vähän yhteiskunnallista vaikutusta. Ja juuri tämän saikulum-syklin myötä Strauss ja Haun mielestä yhteiskuntajärjestys uusiutuu. Eli heidän teoriansa mukaan yhteiskuntajärjestys syntyy, kasvaa, kukoistaa ja lopulta rapistumisen ja kuolemisen jälkeen antaa tilaa uudelle yhteiskuntajärjestykselle. Ja tämä syntymisen, kasvamisen ja kuolemisen sykli on heidän näkemyksensä mukaan noin 80-90 vuotta. Heidän oivalluksensa oli se, että angloamerikkalainen yhteiskunta on toistanut tämänkaltaista sykliä vuodesta 1487 eteenpäin. Eli tällöin päättyi niin kutsuttu ruusujen sota. Ja englantilainen sekä amerikkalainen yhteiskunta on käynyt ruusujen sodan jälkeen 5 yhteiskuntajärjestystä uudistavan syklin läpi. Ja nyt on meneillään 6. sykli. Ja kussakin syklissä on siis 4 vaihetta ja kukin vaihe kestää noin 21 vuotta. Se voi vähän vaihdella ja tässä nämä 4 syklin vaihetta on nousukausi, herääminen, rappeutuminen ja kriisivaihe. Ja koska kyseessä on sykli, niin nousukautta edeltää kriisi ja kriisin jälkeen tulee nousukausi. Eli kriisivaihe aina uudistaa sen yhteiskuntajärjestyksen, jolloin sitten nousukaudella alkaa uusi yhteiskuntajärjestyksen sykli. Ja metaforana Strauss ja Hau käyttää usein vuodenkiertoa. Tämä on ikään kuin tämmöinen yhteiskunnallinen vuodenkierto, jossa kevät vastaa nousukautta, kesä vastaa havahtumista. Englanninkielinen sana on awakening, eli herääminen tai havahtuminen. Mulla vähän vaihtelee tämä termi täällä, mutta ehkä herääminen on parempi. Ja syksy vastaa rappeutumisvaihetta ja kriisi vastaa talvivaihetta. Talvi vastaa kriisivaihetta. Eli talvella se vuodenkierto tulee päätökseensä, ja jolloin se taas sitten herää uudestaan keväällä. Seuraavaksi mä käyn tässä nopeasti. Tähän mä en käytä hirveästi aikaa, koska tämä on niin laaja aihe, että tähän ei yksi video edes riitä, mutta vähän, että saatte nähdä, kuinka syvälle tämä teoria menee, niin mä oon ottanut nyt tähän kaikki angloamerikkalaiset sukupolvien syklit, eli saikulum-syklit vuodesta 1487 lähtien. Ja tässä on tosiaan siis ensimmäisenä on ruusujen sodan jälkeinen sykli, joka kesti vuodesta 1487 vuoteen 1594. Ja ruusujen sota siis oli aika pitkällinen Englannin sisällissota, joka käytiin Ranskalle hävityn pitkän sodan jälkeen. Ja tässä ruusujen sodassa 2 aatelissukuhaaraa taisteli
Englannin kruunun hallinnasta. Ja tällöin 1487 Tudor-suku varmisti itselleen hyvin vahvan valta-aseman Englannissa. Ja tässä tuli itse asiassa semmoinen todella merkittävä muutos, että tässä siirryttiin tavallaan niin kuin, keskiajalta niin kutsuttuun modernin aikaan, mikä sitten tässä 1500-luvulta lähti käyntiin. Ja tämä moderni aika erityisesti läntisessä Euroopassa tarkoittaa sitä, että kansallisvaltiot alkaa muodostumaan, eli niin syntyy tämmöiset niin kuin vahvat keskushallintajohtoiset valtiot, niin kuin Englanti, sitten toinen hyvä esimerkki on Espanja, jotka muodostuu tämmöiselle kansallisidentiteetin idealle. Ja tosiaankin kun Tudor-suku otti itselleen Englannin kruunun hallintaan tässä 1487 jälkeen, niin Englannista tuli vahva keskusvaltajohtoinen kansallisvaltio, joka todella vahvasti muuttui verrattuna siihen, mitä se aiemmin oli. Että se oli aiemmin ollut tämmöinen aika hajanainen, se valtajärjestelmä oli enemmän hajautunut eri aatelissukujen kesken, ja nyt se keskittyi enemmän kuninkaalle, kun eri aatelissuvut menetti valtaansa. No, tämän syklin lopussa meillä on sitten niin kutsuttu Armada-kriisi, joka päättyi 1594, ja tietysti peruskoulusta muistaan jo, että Armada-kriisi oli pitkällinen Englannin ja Espanjan kuningaskunnan tämmöinen sota, jossa tämmöinen suuri Espanjan siirtomaa-imperiumi taisteli pientä Englantia vastaan, ja ihmeen kaupalla Englanti kykeni voittamaan Espanjan mahtavan Armada-laivaston. Ja Englannin voitto Espanjan armadasta loi perustan Britannian merivallalle, kun Espanjan imperiumin alamäki alkoi. Ja tästä lähti käyntiin todenteolla siirtokuntien perustaminen Pohjois-Amerikkaan. Ja tämän jälkeen myös protestanttinen maailmankuva vakiintui. Ja tästä tietysti siis alkoi tämä Englannin siirtomaiden aikakausi, erityisesti Pohjois-Amerikassa. Ja tätä taas tullaan yksi pitkä ihmisikä eteenpäin, jolloin meillä tulee sitten niin kutsuttu loistava vallankumous, Glorious Revolution englanniksi. Ja tämä loistava vallankumous oli siis lyhyt konflikti, jossa epäsuosittu katolinen kuningas Jaakko II syöstiin vallasta. Ja tästä seurasi kans todella merkittävä muutos Englannin yhteiskunnassa, sillä tämmöinen absoluuttinen monarkia, joka oli ollut vahva idea ja ideaali katolisessa uskonnossa, niin rupesi pikkuhiljaa vähenemään ja syntyi tämmöinen vahva parlamentaarinen hallintojärjestelmä ja sitten rajoitettu monarkia. Tämän kriisin jälkeen myös siirtokunnat omaksuivat idean itsehallinnosta ja luonnollisista oikeuksista. Tämä ajanjakso kylvi siemenet amerikkalaiselle vallankumoukselle, joka syntyi reaktiona emämaan verotukseen ja hallintoon. Ja kuten tiedetään, mitä tapahtuu tästä yksi pitkä ihmisikä eteenpäin, niin tulee Yhdysvaltojen itsenäistyminen. Ja tämä taas tietysti on sanottakin selvää, että muuttaa hyvin radikaalilla tavalla uuden valtion hallintorakenteita. Eli Yhdysvallat rakentaa omat instituutionsa ja laajenee länteen. Vapauden ja demokratian ihanteet vahvistuvat, mutta samalla kasvavat ristiriidat teollisen pohjoisen sekä maatalous etelän välillä, joka sitten tietysti lopulta johtaa sisällissotaan.
Ja taas sisällissodan jälkeen Yhdysvaltojen yhteiskunta muuttuu hyvin radikaalilla tavalla. Teollistuminen ja siirtolaisuus muuttivat Yhdysvallat globaaliksi suurvallaksi. Taloudellinen nousu, kaupungistuminen ja teknologinen kehitys loivat modernin Amerikan, mutta samalla syntyi sosiaalinen eriarvoisuus, rotuerottelu ja kapitalismin kriisit, jotka huipentuvat 1930-luvun lamaan ja toisen maailmansotaan. Ja meille sanomattakin selvää, että ei ehkä ollut mitään yhtä suurta globaalia muutosta kuin toinen maailmansota, jonka jälkeen siis Yhdysvallat nousi johtavaksi supervallaksi ja loi kylmän sodan aikaisen maailmanjärjestyksen. Taloudellinen kasvu, keskiluokan nousu, teknologinen kehitys vahvistivat hegemoniaa, mutta 2000-luvulla globalisaation ja finanssikriisin ja sisäisen polarisaation myötä järjestelmä on ajautunut uuteen kriisiin, joka etsii vielä ratkaisuaan. Eli tällä hetkellä Straussin ja Haun sukupolvisykliteorian mukaan me elämme toisen maailmansodan jälkeistä sykliä, jonka he usein nimevät milleniaalisykliksi. Ja tällä hetkellä ei vielä tiedetä, milloin tämä sykli loppuu ja milloin alkaa uusi nousukausi. Eli jos se seuraisi suurin piirtein tätä 80-90 vuoden sykliä, niin se olisi jossain kohtaa 2030-luvun alkua. Mutta mennään siihen vähän sitten tämän videon loppuvaiheella tarkemmin. Tämän mä haluaisin vaan ottaa tähän esimerkiksi, että vähän hahmotatte, kuinka syvälle tämä teoria menee. Ja tässä kohtaa on vielä hyvä ottaa yksi termi käsittelyyn, mikä on sosiaalinen sukupolvi. Ja sosiaalisella sukupolvella sillä on periaatteessa hyvä suomenkielinen käännös, nimittäin ikäpolvi. Ja se tarkoittaa yhtä sukupolvea, joka jakaa samat yhteiskunnalliset kokemukset. Eli meillä on, niin kuin tällä syklillä meillä on ollut suuret ikäluokat, X-sukupolvi ja milleniaalit on hyviä esimerkkejä näistä. Mutta tähän kohtaan on myös ihan hyvä ottaa 4 elämänvaihetta. Hyvin usealle kulttuurille niin antiikista meidän päiviin asti on ollut tyypillistä, että elämänvaiheet tai elämä jaetaan 4 elämänvaiheen osaan. Ja ne on tietysti lapsuus, joka on syntymästä noin ikävuoteen 21 vuotta. Eli tällöin tietysti kasvatuksen ja opiskelun myötä meidän persoona ja arvot muodostuu aika perustavanlaatuisesti. Ja yhteiskunnallisesti tässä ajanjaksossa ei olla vielä ihan hirveän aktiivisessa roolissa yhteiskunnallisesti. Eli me ollaan enemmän niin kuin se vastaanottava osuus lapsuudessa ja nuoruudessa. Mutta sitten aikuisuudessa, kun tullaan aikuisuuteen, niin tietysti aikuistumisen myötä useimmiten työura alkaa. Tässä ajanjaksolla myös perhe perustetaan ja myös se aktiivinen asema yhteiskunnassa alkaa. Tietysti ehkä vielä siinä heti 20-vuotiaana ei ole niin kuin massiivisen vaikuttava asema ainakaan poliittisesti. Harvat 20-vuotiaat on vielä poliitikkoja, ja jos onkin, niin ei mitenkään niin kuin, hirveän vaikutusvaltaisia. Mutta tässä kohtaa tietysti niin kuin kulttuurin, median ja aktivismin kautta saattaa tulla hyvinkin näkyvä yhteiskunnallinen asema. Sitten tulee keski-ikä, 44-65 vuotta. Ihmisen kokemus karttuu niin henkilökohtaisesti kuin myös työelämässä, ja samalla myös ovet avautuu enemmän yhteiskunnallisesti merkittäviin asemiin ja yritysten johtopaikkoihin ja instituutioiden johtopaikkoihin. Ja
useimmiten myös poliitikkojen keski-ikä on siellä 50 ikävuoden hujakoilla. Eli sinällään arvovalta kasvaa yhteiskunnassa. Ja tietysti vanhuudessa, tietysti vanhuus ei välttämättä pääty 87 vuoteen, mutta kun mennään yli 85-87 vuoden ylitte, niin harva ihminen on enää niin kuin merkittävästi aktiivinen yhteiskunnassa. Ja useimmilla se niin kuin yhteiskunnasta vetäytyminen alkaa jo niin kuin eläköitymisen vaiheella, eli 66-vuotiaana. Mutta jos taas on sitten paljonkin sitä poliittista ja yhteiskunnallista arvovaltaa, niin useimmiten vanhuudessa se saattaa jopa saavuttaa sen huippunsa, koska no miettii vaikka nyt Yhdysvaltojen presidenttejä, niin kuin Biden ja Trump on ollut niin kuin hyvinkin vanhoja, eli tavallaan vasta vanhuudella, varsinkin tällä hetkellä. Muistaakseni Yhdysvaltojen poliitikkojen keski-ikä on joku 57 ja senaattoreiden ikä varmaan yli 60. Eli tavallaan niin kuin Yhdysvalloissa varsinkin se, mitä vanhemmaksi ihminen tulee, niin sitä merkittävämmäksi hänen se poliittinen arvovalta kasvaa. Ja tämän sukupolvisykliteorian osalta kaikilla näillä elämänvaiheilla on oma osansa kussakin syklin vaiheessa, mutta mä tuun nyt tämän videon puitteissa pääosin keskittymään aikuistuvaan väestönosuuteen, eli kun kussakin syklin vaiheessa jokin ikäpolvi aikuistuu, niin sillä on tavallaan sen ikäpolven temperamentista ja arvoista pystyy hyvin hahmottamaan sillä hetkellä meneillään olevan sen syklin vaiheen tämmöisen niin kuin ajan hengen ikään kuin. Eli ja oikeastaan ehkä voisi sanoa, että niin kuin sitä 15 ikävuodesta sinne niin kuin 30 tuolle puolelle, niin tavallaan sitä niin kuin nuoruudesta ja varhaisen aikuisuuteen, niin se ehkä tulee olemaan se ajanjakso, mitä mä kussakin syklin vaiheessa tulen sitten tarkastelemaan, koska se aina usein hyvin kiteyttää sen ajan hengen. Sitten kun ollaan päästy näistä pitkällisistä alustuksista, niin voidaan päästä itse aiheeseen, nimittäin neljään yhteiskunnan järjestyksen vaiheeseen. Eli tosiaankin ensimmäisenä meillä oli tämä nousukausi, joka tässä meidän syklissä on kestänyt vuodesta 1946 vuoteen 1964. Eli täällä ylhäällä mä oon piirtänyt tämän pystyviivan, niin se merkitsee tätä syklin alkua, ja tämä oikealla tämä horisontaalinen viiva merkitsee taas sitten nousukauden loppuvaihetta. Ja tässä me huomataan, että tämä syntyvä sukupolvi on ollut niin kutsutut boomerit tai suuret ikäluokat, ja sukupolven syntyminen tai ikäpolven syntyminen aina alkaa hiukan ennen kun se syklin vaihe vaihtuu, koska tässä me mitataan, se mikä määrittää sukupolven syntymisen, on se, että millä ajanjaksolla kukin sukupolvi on kasvanut. Ja vaikka jos ihminen on syntynyt 2 tai 3 vuotta ennen tämän syklin vaiheen vaihdosta, niin hän ei tavallaan muista sitä aiempaa syklin vaihetta, milloin hän on itse asiassa syntynyt, mutta se, milloin hän on kasvanut ja omaksunut ne arvot, eli ollut niin kuin 2-3 ikävuodesta eteenpäin, niin se on tavallaan se, mikä määrittää sen, mihinkä ikäpolveen hän kuuluu. Eli suuret ikäpolvet 43-60 vuotta. Ja kuten huomataan, niin tämä on aika lyhyt ikäpolvi, itse asiassa tämä on vain 17 vuotta, mutta ei aina tässä häiritä tässä kohtaa. Ja
Nousukaudella sitten taas aiempi sukupolvi, eli hiljainen sukupolvi, eli Silent Generation englanniksi, joka on syntynyt 1925–42. Eli he ovat syntyneet sen aiemman tai viime syklin päättäneen kriisivaiheen aikaan, eli kun on ollut suuri lama, on ollut toinen maailmansota, eli he ovat sen aiemman syklin kriisivaiheen sukupolvi. Ja he aikuistuvat nyt tässä nousukaudella. Mutta ei mennä nyt asioiden edelle. Eli tällä videolla mä tuun pääosin keskittymään näihin syklin 4 vaiheen tämmöisen ajan henkeen ja kuinka ne ilmentää sellaista sen yhteiskuntajärjestyksen temperamenttia ja henkeä. Mutta tosiaankin siis tässä arkkityyppisesti tämä nousukausi aina jokaisessa syklissä seuraa jotain kriisivaihetta, eli sen edellisen syklin kriisivaihe, joka kulminoituu johonkin yleisesti ottaen sotaan. Viime sykli kulminoitui tähän toiseen maailmansotaan, jolloin se loi yhdysvaltalaisessa yhteiskunnassa aivan äärimmäisen tämmöisen niin kuin yhteenkuuluvuuden tunteen, että nyt pelastetaan maailma ja tullaan kaikki yhteen ja niin kuin tehdään semmoisia niin kuin tekoja, mitä oikeastaan koskaan aikaisemmin ei ole tullut. Varmaan mikään valtio ei ole koskaan sotinut samaan aikaan 3 eri mantereella hyvin menestyksekkäästi ja se oli niin todellakin ihmeteko. Se loi tämmöisen hyvin kollektiivisen ja positiivisen hengen tähän yhteiskuntaan. Tavallaan Suomessa tämmöinen niin kuin talvisodan henki hyvin kuvailee sitä henkeä, joka käynnistää tämän nousukauden. Ja tämä toisen maailmansodan jälkeinen yhteenkuuluvuuden tunne, se loi tämmöisen hyvin optimistisen suunnan tälle Yhdysvaltojen yhteiskuntarakenteelle, ja se niin kuin antoi suurelle osalle väestöstä tämmöisen yhteisen tulevaisuuden, jota lähdettiin rakentamaan vahvoilla instituutioilla. Ja eli siis yhteiskunta oli hyvin voimissaan, taloudella meni hyvin ja kansalaisia motivoi yhteinen hyvä. Ja he siis puhalsivat yhteen hiileen. Tällä aikakaudella aina instituutiot on vahvoja ja individualismi on heikkoa. Eli siis ihmiset määrittelevät itsensä osana jotain suurempaa kokonaisuutta, eivät yksilöinä, vaan osana jotain suurempaa kokonaisuutta. Ja taloudellisesti tässä milleniaalisyklin alussa, nousukaudella, meillä alkoi niin kutsuttu kapitalismin kultakausi, eli jolloin länsimaat ja Yhdysvaltojen vaikutuspiirissä olevat Aasian maat kokivat ennennäkemättömän talouskasvun. Yhdysvaltojen johtama tämmöinen niin kuin globaalinen järjestelmä, missä niin kuin oli vaikka niin kuin Yhdistyneet kansakunnat ja IMF, eli niin kuin tämmöinen, mikä se on, kansainvälinen valuuttarahasto ja Maailmanpankki, jälleen rakensi, ihan siis kirjaimellisesti jälleen rakensi niin kuin myös fyysisesti maailman, mutta samalla he myös jälleen rakensivat uudestaan tämmöisen täysin globaalin järjestelmän. Ja tämä ajanjakso edusti siis vahvaa sosiaalista sopimusta, jossa valtio säänteli taloutta ja sitten myös tarjosi sosiaaliturvaa. Ja tämä taloudellisesti vahvisti siis keskiluokan nousua ja usein ja aina myös nousukaudella hyvinvointi jakaantuu todella tasaisesti. Eli tuloerot on siis minimissään aina nousukaudella. Vaikka Yhdysvalloista on tämmöinen karikatyyrinen kuva siitä, että tämmöinen traditionaalinen perhejärjestelmä, missä on isä, joka käy töissä ja on kotiäiti, joka hoitaa vaikka sitten 4-5 lasta. Ja tällä yhden ihmisen palkalla tämmöinen perhe pystyy elämään todella tämmöistä niin kuin hyvin toimeentulevaa keskiluokkaista elämää suhteellisen varakkaassa lähiössä. Ja
tämä on oikeastaan niin kuin kautta aikojen, tietysti niin kuin lähiöt ja tämmöinen ei ole ollut niin kuin se, miten niin kuin nousukausi on ilmentynyt aikaisemmilla sykleillä, mutta se, että yhteiskunnassa kaikilla on osa, kaikilla on paikka, kaikilla on jokin tehtävä, ja se yhteiskunta tavallaan niin kuin vetää jokaista siihen omaan rooliinsa. Ja tästä siis seuraa tietyllä tavalla se, että yhteiskunnan enemmistöllä on vahva suunta, ja siis korkea syntyvyys on myös hyvin vahva ilmentyvä aina, että syntyvyys nousee aina nousukaudella. Ja tietynlainen sosiaalinen konformismi, eli ihmiset hakeutuu siihen yhteen kaiken kattavaan identiteettiin. The Bryants have had opportunity for individual expression in this and other interiors throughout the house, in their selection of such things as wall and floor coverings, and the accent colors of fixtures and appointments. Mutta tämä tietysti tarkoittaa sitä, että niin kuin vähemmistöjen omakohtaiset ongelmat jossain määrin jää varjoon, eli vaikka Yhdysvalloissa eteläosavaltiossa niin kutsutut Jim Crow-lait oli vielä aika vahvasti käytössä, ja vaikka niin kuin homoseksuaalisuus, sitä pidettiin vielä sairautena, eli se yhteiskunta keskittyy enemmän, että kuinka luodaan sille enemmistölle jokin vahva paikka ja suunta, mutta se ei tietysti tarkoita sitä, että niin kuin, vaikka niin kuin tällä nousukaudella myös niin kuin, vaikka niin kuin mustien amerikkalaisten tulot kasvoivat todella suuresti, koska se yhteiskunta ruokki sitä niin kuin vahvaa talouskasvua, joka meni kaikille, mutta tämmöiset niin kuin ongelmat, niin kuin mitkä oli niin kuin vähemmistökohtaisia taas, ne niin kuin jäi enemmän siihen varjoon. Tässä kohtaa nouseva sukupolvi, eli ne, jotka alkaa pikkuhiljaa tulemaan tähän aikuistumisen kynnykselle, on tämä hiljainen sukupolvi, ja he olivat siis lapsia, jotka olivat kasvaneet 30-luvun laman aikaan ja taas sitten 40-luvulla toisen maailmansodan aikaan. Eli heihin oli iskostunut tämmöinen hyvin vahva kuuliaisuus, ja koska silloin kun yhteiskunta oli niin tämmöinen, yhteiskunnalla ei mennyt niin hyvin, niin lapsia ruvettiin suojelemaan enemmän, ja tietysti erityisesti vaikka sitten niin kuin sota-aikaan kaikilla oli oma paikka, jolloin se lapsien identiteetti muodostui hyvin vahvasti siihen, että okei, me tehdään sitä, mitä meiltä pyydetään tehdä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tästä hiljaisesta sukupolvesta muodostui sellainen sukupolvi, tässä niin kuin, he olivat nuoria, jotka eivät halunneet kapinoida niin hirveästi. Ja kun he tulivat työelämään, niin he astuivat osaksi yhteiskunnan rattaita, eivätkä halunneet niin kuin muodostaa ongelmia tai tehdä asioita omalla tavallaan. Nousukauden kulttuuri, siinä näkyy vahvasti se, että kun oltiin tultu sota-ajasta, niin vaikka niin kuin populaarimusiikin sanoituksissa ne keskittyy tämmöiseen niin kuin kotielämään ja turvallisuuteen ja romantiikkaan, ja ne on tämmöisiä niin kuin ihmisläheisiä arvoja, jotka tukee semmoista niin kuin normaalia perhe-elämää. Eli niissä ei ole niin paljon tämmöistä kapinahenkeä, vaan se ajan henki on, että halutaan palata johonkin normaaliin, turvalliseen elämään. Ja vaikka jossain määrin niin kuin nuorisomusiikin parissa nousi tämmöinen rock and roll kapinahenki, niin se oli aika pitkälti tämmöinen kaupallinen elementti siinä, ja se oli niin kuin tuottajien ja mediaverkoston hallitsemaa, ja se enimmäkseen esitettiin tämmöisenä niin kuin viihteenä, ja se ei ehkä silleen mennyt tämmöisiin niin kuin yhteiskunnallisesti syviin vesiin, vaan se oli enemmän tämmöinen niin kuin tämmöinen, juuri viihdettä. Ja taas sitten vaikka niin kuin elokuvissa tämmöinen nousukauden ajan hengen yhteiskunnallinen henki, joka painottaa enemmän sitä suurta kuvaa ja
eikä niin paljon sitä yksilöä, niin ilmenee tämmöisissä eeppisissä ja paatoksellisissa historiikeissa, jotka just niin kuin esimerkkejä on Ben-Hur, Spartacus ja Kleopatra. Ja taas sitten tämmöinen niin kuin yhteiskunnallinen yhteenkuuluvuuden tunne sitten taas näkyy tämmöisissä itse asiassa skifileffoissa, jossa jokin ulkopuolelta tuleva eksistentiaalinen niin kuin uhka niin kuin alienen muodossa yhdistää kansakunnan. Ja se just näyttelee, niin kuin ilmentää tätä, että yhteiskunta hakeutuu yhteen ja voitetaan nämä meidän yhteiskunnalle ja jopa globaalille maailmalle esitetyt uhat, jotka tulee ulkopuolelta. Ja ehkä tämmöistä nousukauden naivia pintaliitohenkeä parhaiten onnistuu kuvaamaan Marilyn Monroen tähdittämät komediat. Nämä oli usein tämmöisiä pirteitä ja iloisia komedioita, jotka vääntää kevyttä huumoria yhteiskunnan piirteistä menemättä sen syvemmälle filosofisiin vesiin. Mutta silti niissä on kuitenkin aina vahvasti tämän nousukauden tämmöistä moraalia ja käytäntöjä kunnioittava pohjavire. I don't know about Rachmaninoff with it shakes you and quakes you and stuff, but this really gets me. It does? And how? I can feel the goose pimples. Goose pimples? Uh-huh. Don't stop. Don't stop. Why do you stop? You know why. Why? Because now I'm going to take you in my arms and kiss you. Very quickly and very hard. Hey, wait a minute. What happened? I kind of lost track. I don't know. Well, this is terrible. There's nothing I can say except that I'm terribly sorry. Nothing like this ever happened to me before in all of my life. Honest? Happens to me all the time. This is Tämä oli kolmiosaisen videoesseesarjan ensimmäinen osa. Ja todella paljon kiitoksia, että pääsitte tänne asti. Tämä oli pitkä prosessi tehdä tätä, mutta sitäkin antoisampia. Olen todella kiitollinen, että katsoitte tänne loppuun asti. Seuraavassa jaksossa me menemään seuraaviin 2 vaiheeseen, eli heräämis- ja rapistumisvaiheeseen. 3. osassa omistan sitten enemmän aikaa viimeiselle kriisivaiheelle, koska se on myös ajankohtaisin meidän elämämme kannalta ja myös tietyllä tavalla yhteiskunnallisesti merkittävin, koska siinä tapahtuu suurimmat muutokset. Vielä kerran kiitoksia, että jaksoitte katsoa tänne asti. Ja jos tosiaankin koitte tämän ollenkaan vaivanne arvoiseksi ja ehkä tiedätte jonkun, jota saattaa kiinnostaa tämmöiset aiheet, niin jakakaa ihmeessä WhatsAppissa, Messengerissä tai ihan vaikka suoraan Facebook-seinällä tai jossain muualla. Se olisi todella mahtavaa. Kiitoksia ja ensi jaksoon. Tulemme jatkamaan siitä, mihin jäimme, ja tulemme